Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle ja tervetuloa seuraamaan Elonukkaa. Olen hiukan hämmentynyt tällä hetkellä, koska hetki sitten tulin tuolta kylmäisestä Suomen pakkasillasta teatterista päin tänne takaisin kotiin ja näin elokuvan Phantom Thread, tai Threads, mikä taas onkaan. Kaikista Paul Thomas Andersonin leffoista, mitä mä oon nähnyt, on suurin piirtein itse asiassa kaikki. Ja itse ihailen ohjaajaa ihan suuresti. Siis silläkin, että hän ei monessakaan elokuvassa ota liikaa vapautta, vaan aika paljon riskejä. Ja nojaten siihen, että mitä hän teki elokuvilla, kuten Magnolia, There Will Be Blood, Master Boogie Nights, niin mä oon aina tykännyt siitä, kun paljon ottaa riskejä elokuvan teossaan. Mun omia suosikkeja häneltä itse asiassa on melkeinpä nämä, mitä mä mainitsin tässä alussa kuitenkin. Mutta silti tää oli vähän semmoinen leffa, mitä mä aika paljon vierastin, koska aihe oikeastaan minun kohdalla ei kiinnostanut. Mutta mä kuitenkin kiinnostin se, että on kuitenkin oletetusti Daniel Day-Lewisin viimeinen elokuvan rooli. Ja kuitenkin kombinaatio mun mielestä oli, että okei, tämän voisi näin nähdä. Mutta sanotaan näin, että ihan alkuun mulle tuli semmoinen pettymysolo, että okei, tässäkö tämä nyt sitten on, tätä leffaa kun mä tuun katsomaan. Mutta sitten puolesta välistä eteenpäin, kun tämä lähti vähän etenemään, mä rupesin pikkuhiljaa saamaan enemmän niin kuin tästä Thomas Andersonin tyylistä jo kiinni, mitä hän nyt oikeastaan hakee. Koska aikaisempi ohjauksen verrattuna hän oikeastaan hillitymmin ei käytä paljon oikeastaan niin kuin, handheldia. Ja ainakaan mun mielestäni Mastersissa ja tuossa aikaisemmissa leppuissa ei paljon oikeastaan käytä sitä. Luodakseen vaan sen visuaalisuuden. Mutta tämä oli mun mielestä ensimmäinen semmoinen, mikä niin kuin haki aika lailla semmoista niin kuin oman periodin aikansa niin kuin tyylistä kuvausmatskua, mutta aika lailla mun mielestä tässä vaiheessa Thomas Anderson luotti mun mielestä liikaa jo handheldiin. Ja mä tiedetään, kuostaa mun suusta vähän siitä, mitä vittua oikeastaan puhuu, mutta suoraan sanottuna tämä ei ollut mulle kuitenkaan ihan hänen parhaita töitä, jos oikeasti pitää olla rehellinen. Elokuva kertoo 1950-luvulla sijoittuvasta aikakaudesta, missä on tämmöinen räätälöitsijä, vaatetta ja suunnittelee vaatteita naisille ja aatelis ihmiselle enimmäkseen. Ja hänellä on omia tämmöisiä pieniä sääntöjä, asioita, mitä hän oikeastaan ei halua korostaa ihmisen liikaa. Mutta hänellä on tosissaan on pieniä niin kuin tämmöisiä, että hän ei siedä kovia ääniä, saatikka niin kuin tietyt asiat oikeastaan ärsyttää häntä. Jos hän tulee keskeyttämään, niin hän oikeastaan ottaa sitä nokkiinsa ja sanotaan suoraan, että hänen työnsä oikeasti on ruined in that moment. Ja hän kohtaa yhtenä päivänä kahvilassa nuoren naisen, johon hän niin sanotusti rakastuu. Ja elokuvan aikana näille kahdelle syntyy semmoinen hyvin pehmeähkö love story, joka sitten puolessa välissä mun mielestä hiukan vähän niin kuin hakee jo sitä, että se vähän niin kuin smashääntyy semmoiseen, niin kuin, miten mä sen kuvailisin oikealla tavalla, hyvin kummalliseksi suhteiksi niin sanotussa tilanteessa. Ja puolessa välissä leffaa mä rupesin tirskumaan. Mä rupesin nauramaan ihan sen takia, koska tilanteet oli niin absurdeja liittyen tähän naishahmoon. Mä en kerro mitään hetkinä, mutta mä rupesin oikeasti nauramaan. Ja suorastaan siinä vaiheessa, kun tää leffan niin sanottu tunnelma oikeastaan jo vähän läsähti yhdessä kohtaa, mä tuntui niin kuin, että leffa päättyisi nyt tähän näin. Mutta sitten se kuitenkin yhtäkkiä jatkuu. Ja mä olin silleen, että okei, mihin tämä oikeasti on menossa tämä leffa? Ja sitten kun tuli ne tiedot hetken, missä oikeastaan niin kuin mä kyseenalaistin itsekin, että Thomas Anderson, mitä vittua sä oikeasti teet? Leffa on melkein niin puolessa välissä loppua. Ja tässä vaiheessa voin pysäyttää sen. Mutta silti tuli se kahva kohta, missä mä olin niin kuin, what the hell? Siis se oli niin kuin, what the hell oikeasti? Mutta kuitenkin sanon suoraan kuitenkin sen, että tämä leffa kuitenkin yllätti minut ainakin sillä tietyllä asialla, mikä tuli vastaan. Ja ainakin se, mistä mä niin kuin, jos pitää kuvailla tätä leffaa,
niin mä sanon suoraan, että se on Hitchcock kohtaa klassisen musiikin. Sanotaan näin, että jos joku miettii sanaa Hitchcock tässä vaiheessa, okei, se on thriller, kun murataan, ei. Itse asiassa mä en sano sen enempää, mitä tässä tapahtuu. Mulle tuli Hitchcock fiilissä leffasta. Leffa alkaa lempeästi, la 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 la, tässä on romantic, bla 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 bla. Ja tutustutaan niihin hahmoihin. Itse asiassa oikeasti puolet niistä hahmoista, joita tässä leffassa on, tässä on kyllä kirjoitettu. Ja tosin tässä elokuvassa on periaatteessa vain kolme päähahmoa. Ja mutta sinne puolessa välissä, kun tulee se niin sanottu, että okei, this is the end. Sitten se leffa oikeastaan ottaa sen käänteen ja muodostuu semmoisen pienen muotoisen Hitchcockin tyyliseksi niin kuin jännäriksi. Mä en kuitenkaan kerro, mikä se on se idea sen kanssa, kun se muokkautuu. Mutta mä sain tämmöisen kuvan. Of course, this is just own opinions. Se, mihin mun mielestä, jos niin kuin pitää nostaa vielä esille tähän leffaan sisältöön, on se, että mä tykkäsin musiikista. Se oli tosi hyvää, uuden kuuloista. Mä tykkäsin pianon rytmityksestä. Ja siitä, että se ei paljon ottanut semmoista, niin kuin, okei, nyt tehdään jännitystä, vaan niin kuin oikeasti se pianon soitto oikeasti vähän väliin muuttukin jännityksen alkeiseksi, ja se tuntui niin kuin silleen painostavalta muutamassa kohtaa. Okei, okay, that's very effective. Mutta mennäänkö nyt kuitenkin näyttelijätöihin. Daniel Day-Lewis on jumalattoman hyvä tässä leffassa. Hän on semmoinen näyttelijä, joka oikeastaan pystyy uppoutumaan rooliin kuin rooliin, pysyy tässä roolihahmossa elokuvan aikanakin, eikä tee oikeastaan mitään päällisesti tyhmiä ratkaisuja ollenkaan. Ja hän on tosi hyvä tässä leffassa. Tosin onko Oscarin arvoinen? On, mutta mä kuitenkin itse kampanjoin vielä kuin Gary Oldmania kohtaan, koska nyt on hänen vuoronsa. Day-Lewis, sä oot saanut jo muutaman kappaleen itsellesi, jotenkaan nyt olisi vähän muiden vuorokin, jos sopii. Anyway, ei kuitenkaan, no disrespect, Daniel Lewis is one of the greatest chameleon actors in Earth. Mutta nyt on kuitenkin Oldmanin vuoro, koska Oldman on niin monta vuotta kantanut tämän eteen. Nyt on hänen vuorossa. I'm sorry, that's my opinion. Mutta kun puhutaan naisvoimallisesti leffasta, Leslie Manville näyttelee tämän räätälöitsijän siskoa, ja Vicky Creeps, mä en ole itse osaa sitä lausua tarkemmin, mutta Vicky Creeps näyttelee tätä Almaa, mihin tämä Diluvisen haamu rakastuu. Jos pitää oikeasti mainita, kumpi mun mielestä olisi ansainnut enintään Oscar-ehdokkuuden, se on pitäisi olla mennä Creepsille. Vicky Creeps on helvetin hyvä tässä leffassa. Hän ei ole semmoinen nuori naista, joka niin kuin, hän ei luonnostaan luo sitä hahmoa, niin okei, nyt mä näyttelen tämän. Ei, hän on luonnollinen. Hän tekee sen luonnostaan niin hyvin, hän on uskottava, ja etenkin loppuvaiheessa leffaa hän on niin hyvässä iskussa. Ja ehkä sen takia mä vähän repeisinkin hän tietylle pikkujutuille leffan sisällä. Mä sanoin, okei, that's very funny. She is very good. Ja kun puhutaan Leslie Manvillestä, joka näyttelee sitten tämän räätälöitsijän siskoa, mä en muista sen tarkkaa nimeä. Hän oli hyvä, mutta hänellä oli semmoinen niin sanottu, vähän niin kuin Mark Rylance elokuvassa tämä Vakojen silta, missä oikeastaan hän ei tätä mitään tähän kuuluva paikallaan, kertoo lainissa, ja that's about it, sulla on ehokkuus, mä voitit sen. That's about it. No, jos näin käy Oscarissa, I'm fine with that, mutta en mä oikein tiedä. Jos ainoa asia, mistä mä voisin tällä ehkä antaa Oscarin tästä leffasta omalla kohdalla, jos en väärin muista, niin jos tässä on mukana puvustusehokkuus, ehdottomasti se. Mutta niin en kuitenkaan sen tarkempaa muista, miten tämä on ehokkuukseen saanut. Mutta anyway, mun pääpointti, mihin mä tässä nyt sukellan lopussa, on se, että this is not one of the best Thomas Anderson films I've seen. Mä kuitenkin arvostan sitä, että Thomas Anderson on ehtinyt tämän leffan omassa näkemyksessään, ja Day-Lewis oikeastaan tekee mun mielestä yhden uransa parhaista töistään, mutta tämä ei kourinuttanut meikäläistä sen kovemmin kuin aikaisemmat Thomas Andersonin leffat, koska mun mielestä ne on entistä parempia. Jopa Magnolia, vaikka se on Tom Cruise. Magnolia on vitun hieno kokemus. If you haven't seen Magnolia, fucking see it, it's very, very good. Pääpiirteittäin mä oon kuitenkin vähän pettynyt tähän leffaan. Ei kuitenkaan sen takia, että halusin mä oikeasti täältä paljon vai vähän. Mä odotin tästä leffasta semmoista, mikä oikeastaan oli mulle, että okei, okay, have I seen this kind of film? Never.
I have seen this kind of films. Yes. Olen nähnyt tänne kaltaisia leffoja aika monta kertaa. Ja päällisin puolella, jos oikeastaan ajattelee, niin tämä on vain mielipideasia. Tämä on mun mielestä ehkä heikoin Andersonin leffosta. Mutta tämä on kuitenkin se oma pointti. Mä arvostan tätä vanhempia leffoja, mitä mä oon aikaisemmin nähnyt, koska mun oikeastaan tuntuu suuren vaikutuksen. Etenkin Boogie Nights, Magnolia, Mestari ja kaikki muut. Thomas Anderson on arvostettu ohjaaja. There Will Be Bloodia unohtamattakaan. Hän on vitun hyvä ohjaaja. Mutta tässä mä olin vähän pettynyt, koska hän olisi voinut ottaa vähän taiteellisempia vapauksia tietyissä asioissa. Joissakin tuo kohtauksessa mä toivoin, että tulisi pikkuinen, niin kuin, mutta silti niin kuin, se pientää laahausta ja jännityksen. Se jännityksen luonto tulee vasta loppupuoleen. Mä niin tykkäsin, se oli niin tiivistä. Ne katseiden kohtaamiset ja valaisuus, kaikki oli niin kuin fucking awesome. Mutta sitten silti, niin kuin, kun koettaa sitä mässätä, it's okay film. Se on vaan ok leffa, mutta mulle aika lievä pettymys. Mä oon kuitenkin mielipideasioita. Mä arvostan Thomas Andersonia ihan vituusti lattiasta kattoon. Hän on aivan vituun hyvä ohjaaja. Mutta tää oli vaan mulle pettymys. It opens very, very good. In the middle, it's and in the end, it's getting almost done. Mutta sen mä ainakin voin sanoa, jos menette katsomaan tämän leffan teattereihin, niin älkää kuitenkaan olko semmoista asenteessa mun puheesta kuitenkaan. Okei, se on se, mitä sä sanoo. Ei. Tämä on varmaan teille vähän erilaisempi kokemus. Mutta sen sanon, musiikki on vitun hyvä. Ohjaus on tosi hyvä. Näyttelijät on tosi hyviä. Puolin ja toisin myös käsikirjoituksessa oli hienoja pieniä uusia asioita, mitä en ole huomannutkaan. Ja fucking Vicky Creeps oli saatanan hyvä. Mä sanon suoraan, hän oli tosi hyvä. En ole ikinä tämmöistä naisperformanssia oikeastaan nähnytkään missä leffassa. Monen vuoteen itse oikeastaan. Hän oli tosi hyvä. Mutta mä niin toivon, että tämä nainen ei tee samaa virhettä kuin kaikki mun raamapuoleisista elokuvista saaneet naisnäyttelijät. He menee taas isoihin rahaleffoihin. No. Stick with the fucking drama. You will be more praised then. That's my idea. Yes. Daniel Day-Lewis, thank you very much. If this is your final performance, you were great in this movie. But still, this was not the best of Paul Thomas Anderson. Enough said. Arvosana 6/10. That's about it. My good.